Oikein hyvää päivää kaikki ihmiset. Tänään on heinäkuun 11. päivä, lauantai päivä 2020. Ja tässä tulee Apadoc. Olen täällä tänään keskellä Kuolimojärveä Selkäsaaressa ja vettä tulee ankarasti. Mutta mikäs täällä on ollessa takkatulen loimussa. Tänään on oikeastaan kaksi asiaa yli muiden. Nimittäin Savitaipaleella on saanut suuren suosion Olkkolan kartanosta tai hovista, miksikä sitä sanotaankaan, sieltä lähtevä polku, joka johtaa aina Rovastinojalle asti, ja siinä Pöksänlahden kohdalla on sellainen vajaa kilometrin pätkä taidepolku. Tämä taidepolku pienine taideteoksineen on saanut yllättävän suuren suosion Savitaipaleella ja on mielenkiintoista nähdä ja seurata, kuinka taidepolun tuotanto, jos näin sanotaan, uudistuu jatkuvasti. Nyt sinne on tulossa runoja, aforismeja, musiikkia, joita voi nykyaikaisella älypuhelimella joka ikinen kulkija avata matkallaan siellä. Tämä taidepolku on tosiaan saanut aivan viime aikoina yllättävän suuren suosion. Olen itse siellä muutamana viikonloppuna liikkunut ja useita kymmeniä ihmisiä siitä kulkee. Tästä päästäänkin sopivasti sitten Olkkolan kartanoon. Se on herättänyt kovasti keskustelua Savitaipale-ryhmässä. Itse en siihen Savitaipale-ryhmään kuulu, mutta seuraan sieltä keskustelua. Suurta hämmennystä on aiheuttanut se, että Olkkolan kartanossa ei ole lainkaan anniskelua. Minua se ei häiritse millään lailla, mutta on aivan päivän selvää, että se vähentää asiakasmääriä. Ja itsellänikin on tästä hyvä kokemus. Kaksi kertaa sellainen 10 hengen ryhmä on joutunut tai lähtenyt muualle yöpymään, kun ei lasillista viiniä illallisen yhteydessä Olkkolasta enää saa. En tiedä sitten, mistä tämä johtuu. Koronasta se ei ainakaan voi johtua. Onko se sitten kustannuskysymys tai mikä siitä en tarkemmin tiedä. Ylipäätään on hienoa, että Savitaipaleella nyt toimii tällainen Savitaipale-ryhmä. Siinä taitaa olla jo 1300-1400 ihmistä mukana. Se on melkoisen hyvä foorumi Savitaipaleella asioita asiallisesti käsitellä. Hyvät ihmiset, kiitos, että katselitte tämän lyhyen Apadocin täältä Selkäsaarista. Mm-hmm.